Tervetuloa Vermoon tutustumaan ratamestarin arkeen. Pääratamestarina toimin täällä eteläisellä alueella. Meitä on Suomessa kaksi. Siihen sisältyy se, että pyrin konsultoimaan muita ratoja. Autetaan tarvittaessa meidän paikan päälle. Aika paljon puhelinneuvontaa. Se on siitä hyvä homma, että siinä oppii sitten, kun käy muilla radoilla, niin oppii itsekin aika paljon. Ratamestarin työ sisältää aika paljon, siis joka radalla Suomessa. Että meille kuuluu myöskin kiinteistönhoito kaikille ratamestareille. Et kesällä kastellaan ja lanataan, pehmitetään, pidetään se niin ravio ulkopuolella treenikunnossa ja sit kilpailukuntoon ja sitten tämmöisenä talvena yritetään kuivata. Meillä on nyt, voi sanoa, että joka viikko on yhdet ravit vähintään. Ja tässä on meillä 84-85 hevosta treenissä noissa talleissa, että treenikäyttökin on aika huomattavaa, niin kuin varmaan näkyy taustalla menee hevosia koko ajan. No parasta tässä tietenkin on se, että kun on tekemisissä kelien kanssa aika paljon, että samanlaisia päiviä ei oikeastaan ole juuri koskaan. Että välillä tässä onnistuu, välillä ei onnistu ja kaikista näistä tapahtumista aina toivottavasti oppii jotakin.